Löysin Studio 8 Julin kautta. Kävin Julin tunneilla muualla ja sitä kautta löysin tänne. Aloitin Studio 8:llä sen takia, koska pidän tanssista. Pidän siitä, miltä tanssiminen tuntuu. Ja tulen aina uudestaan sen takia, koska täällä on ihania ihmisiä, joiden kanssa olla. Tulen takaisin tunneille, koska pidän niistä ihmisistä, joita täällä on. Pidän siitä, millainen tunnelma täällä on. Ja pidän myös kaikista tunneista, mitä käy täällä. Tunnin jälkeen olo on energinen. Tuntuu, että unohtaa kaikki päivän asiat, mitkä on ollut mielessä ja pääsee irti omasta arjesta. Studio 8 on mulle tavallaan karkupaikka sieltä omalta arjalta ja sieltä, mikä elämässä sattuu olemaan silloin. Siellä voi aina rauhoittua, voi saada inspiraatiota, voi tuntea itsensä, että saavuttaa jotain.